taikaseikkailu. Taikasauvatehdas. Uusi taikasauva kerran vuosisadassa. Joo, olen oikeassa paikassa. Kas tässä nuori mies! Taikasauva, jonka kuninkaasi tilasi. Sen on tehnyt käsityönä maailman paras sauvatekijä. Minä! Olen odottanut tuon taikasauvan valmistumista jo 50 vuotta. Kopa! Hei isäkunkku, taikasauva on nimenkin täällä. No napataan se epeli! Tämä on kamala! Kuningas Koopa ja hänen lapsensa aikovat koopata sauvani. Katso tätä, Zod! Yksi pieni vääntö! Jako avaimella! Ja kaikki tuo vesi katoaa kylpyammestasi nopeammin kuin Mario osaa juosta! Se on läinen velhokuningas! Luigi, Mario! Ne kamalat koovat parastavat taikasauvan, jos ette puutu peliin! Mitä tämä on? Mitä hän sanoo? He aikovat tehdä väityksen! Tänne väkisutukseen! Voi ei! Viesti katosi viemäriin, Toad! Hei! Ajatelkaa positiivisesti! Me korjasimme ammeen! Ja minä löydän kyllä sen putouksen! Mario tekee temppunsa! Tulipalloja! Missä me olemme? Mihin kuningas hävisi? Mitä tapahtuu? No hienoa! Ja koska pelastin taikasauvan koopien käsistä, voisinko? Ei käy! Vain kokenut velho voi koskea sauvaan turvallisesti. Ja sinä et ole kokenut! Se on totta. Vain minä osaan käyttää tuota sauvaa. Vauhtia, pallosalama, vauhtia! Mitä pikemmin sauva minulla, sen paremmin. Mutta entä jos koopat hyökkäävät kotiini? Silloin minun pitäisi suojella prinsessaa! Pelastan meidät ja käytän taikasauvaa! Vahahaha! Tunnen itseni oikeaksi velhoksi! Musiikkia! Täytyy keksiä jotain parempaa, kuten pari jättiläisputkiutusta. Hehe, tämä on hienoa ja nyt on teidän vuoronne tanssia. Hy-ka-ko-ne, no niin, nopeammin, tanssikaa paremmin, vaan!
äsken teitä! Ups! Luigi, pidätkö letuista? Joo, pidän. Miten niin? Koska jos emme keksi jotain ja pian, meistä kaikista tulee kohta lettuja. Ne taitavat jahdata sinua, Toad. Minua? Mutta miksi ne niin tekisivät? Oletko varma, että sauva vain hyppäsi laatikosta? Puhutaan siitä myöhemmin, mutta juuri nyt ne pitää houkutella ulos talosta. Prinsessa on sisällä päiväunilla. Juoskaa! Miten voimme juosta? Olemme kalliokielekkeellä! No sitten hypätään! No, Toad, onko sinulla jotain kerrottavaa? Sauva! Sauva! Bumerangiveljet, napatkaa tuo sauva! Minun vallassani, senkin putkiotus! Se oli tosi mahtavaa, Isukki, mutta nyt ei. Minun vuoroni! Aijaa, kuinka niin? No on! Minun vuoro! Minun! Mario! Luigi, missä olette? Ai hei, prinsessa! Olen tosi pahoillani, mutta päätin laittaa sinut kotiarestiin. Älä pelkää, prinsessa! Pelastamme sinut! Ei käy! On minun vuoroni, sisko! Ja sanon, että leikimme hippaa! Nyt on minun vuoroni ja sanon, että nyt tämä pirajakasvi kasvaa! Wow! En halua kasvin ruoksi! Paras pötkiä pakoon! Hetkinen, Toad! Vapautan sinut! Olen vapaa! Olen vapaa! Ja Mario, ei se sauva hypännyt laatikosta itsekseen! Minä ajattelin alkaa suureksi veloksi, mutta se ei toiminut. Jos haluat hyvittää sen, auta minua suunnitelmassani ja hae tänne nuo karanneet palikat.
superpalikan. Antakaa se sauva! Tämä karkaa jo käsistä! Hei! No niin, Toad! Nyt voit tehdä taikatemppusi! Määrään kaikki taijat pois! Mitä jos kolmaisimme pois täältä? Kuutipoi, olen aivan samaa mieltä. Teen teille palveluksen. Putkiotukset saavat teitä auttaa hieman. Anteeksi vaan, kaverit. Tästä lähtien jätän taijat oikeille velhoille. Minä haluan vain oman taikasauvani takaisin. Tarvitsen sitä makkaran paistoon. Tuotako sinä odotit niin kauan? En taida olla ainoa täällä, jolla on ruuvit löysällä.